Aivan tautista, aivan käsittämättömän tautista. I'm not gonna lie, daughter has it on a yagi, her brain fried. My lady poppin' zenny, other lady poppin' molly, why she waiting on me? Yogi my area, yogi my area, keep on... Erittäin hyvää huomenta, kaverit. Tänään on keskiviikko. Kello on 9, mä oon menossa hakee hokin. Mennään Padel-areena Porvooseen pelaamaan padelia. Me saatiin oikeastaan aika hyvä peli tälle päivälle. Minä Aku vastaan Hoki ja Kalle. Hoki siis valmentaa padelia. Kalle on ihan ok, mä oon ihan ok. Ja Aku on jostain syystä hyvä kaikissa lajeissa. Niin kuin tosi hyvä, varsinkin padelissa. Niin tästä tulee oikeasti kiva matsi, mut mun pitää mennä hakee hokin. Nyt mä oon melkein vähän myöhässä ja jatketaan hetken päästä. Joku oli kysynyt multa, että miten paljon menee rahaa padeliin kuukausitasolla, niin pakko myöntää, että nyt viimeisen viikon, vähän päälle viikon aikana on kyllä niin kuin oikeasti mennyt paljon rahaa, koska me ollaan pelattu melkein joka päivä. Melkein joka kerta maksetaan siis 14,90 meidän vuorosta per nuppi. Niin kyllähän siinä menee, mutta se edistää omaa terveyttä, se on hyvää liikuntaa, meillä on tosi hauskaa, pääsee vähän niin kuin näkemään frendejä samaan aikaan, niin se on mun mielestä tosi niin kuin sen arvosta. Heti aamusta kameran aaman edessä. No etto se. Good morning, Håkan. Miten menee? Miten tää pääsee tähän autoon sisään? Ihan just tolla tavalla pääsee. Mutta sä oot aika iso mies ja tää on aika pieni auto. Jumalauta. Miten tää meidän peli tulee menemään tänään? Minä ja Aku vastaa sinne ja Kalle. Joo, se riippuu vähän siitä, että miten se menee. Onks Kallella jalka? Saas nähdä. Meillä on vähän kiire, koska me ollaan melkein myöhässä, joten me tehdään niin, kaverit, että me jatketaan Padel Areena Porvoosta. Tyde Padel Areena. Ai vittu, kun polviinsa. Se on aina niin hauska katsoa, kun joku vähän isokokoisempi mies yrittää istua tässä mun defessä. Mä en tajua, että miten noin korkea auto voi olla kääpyölle tehty. Kuka voittaa? Se on aina sama kysymys, ja mä tuun aina sanoa tästä lähtien, että me voitetaan. Aina mun joukkue voittaa. Mut siis se on hyvä asenne. Joo. Good morning, club manager! Good morning, Capazzorro! Tämän päivän pääpeli oli niinku tässä, meidän Aku voitettiin. Tuntui tosi hyvältä. Kiitos Aku, sä oot best. Mä pelasin ihan ok. Pelaanko mä nyt sun kanssa vai jatketaanko ja vaihdetaan puoliin? Mitä me tehdään? Me tehdään nyt jotain, mä en tiedä mitä me tehdään. Mutta te saatte nähdä nyt tämän pelin. Pelit. Nyt odotetaan Akua ja me mennään syömään ja you guessed it, Thai street food. Täällä on tämmönen mukava syksynen sää. Mä huomannut sen, että mä oikeesti tykkään melkein syksystä eniten, koska pimenee silleen suht aikaisin ja välillä tulee vähän vettä ja ei oo niin kuuma. Tää on silleen kodikasta. Siis täällä on melkein kaikki loppu. Mä oon se mobiileja. Olipa taas jälleen kerran tosi hyvää. Me mennään nyt nopeasti toimistolle. Sitten me menen muutaman tunnin päästä kuvaamaan Artonille uuden intron. Mut hei! Kiitos peleistä ja kiitos seuraa. Kiitos, moi moi! Olipa jälleen kerran aivan uskomattoman hyvää. Nyt me tehdään, kaverit, sillä lailla, että me spinnataan toimistolle, koska mä en jaksa kuvata mitään puita ja peilejä ja semmos, kun mä ajan toimistolle, joten nähdään siellä. Toimistolle päästiin ja siis... Mä oon kuvannut näitä päivittäisiä videoita nyt melkein 2 kuukautta. Ja silloin ensimmäisen kerran, kun mä kuvasin näitä päivittäisiä videoita, niin mä tein muistaakseni jotain 50. Ja mä niin kun aion tehdä kaikkeni, että mä voisin jatkaa tätä vielä mahdollisimman pitkään. Tällä hetkellä tuntuu ihan hyvältä.
harmittaa ehkä vähän, että näyttökerrat on vielä aika matalat. Heti kun mä alan pistämään vähän enemmän efforttia näihin, niin mä uskon, että me saadaan nämä näyttökerrat myös nousuun niin sanotusti. Niin sitä odotellessa. Abbe, minne sä meet? Abbe! Mitä sä teet, Abbe? Mä etsin rauhaa. Abbe etsii kuulemma rauhaa. Abbe on vähän tommonen, ei niinku, Abbe lähellä ei saa olla. Abbe ei tykkää meistä silleen niinku oikeesti. Abbe vihaa meitä. Mä en tiedä mistä se johtuu, mutta Abbe oikeesti vihaa meitä. Abbe, mä lähden nyt, sä voit mennä istumaan ihan minne sä haluut. Heido! Pakko myöntää, että aika hyvä kaksikko. Oikeesti niinku aika hyvä kaksikko. Nyt mennään kaverit PTV Gymille hengaamaan Arton Kalekin kanssa. Me tehdään jälleen kerran niin, että me spinnataan PTV Gym. Spin to the PTV Gym. Arttonia joutuu melkein aina odottaa, nytkin hän on niinkun... Sä oot 7 minuuttia myöhässä, Jyrton. Tiedätkö mitä? No. Hyvää kannattaa aina odottaa. Hei, mä kävin postissa ja tää paketti oli pakko hakea. Me kuvataan nyt siis mun YouTube-videolle introa. Mulla tuli ensimmäinen firman paita nyt. Mulla sit on se ensimmäinen, mutta ensimmäinen tämmönen niinku custom made. Jos se on hyvä, niin me saadaan se tohon introon mukaan. Toivotaan siis, että se on hyvä. Tiedätkö mitä mä äsken sain? Mä sain sähköpostin Seychelleiltä ja ne haluu mut sinne tammikuussa. Oikeesti? Joo. Me päästään taas Seychelleille. Perks of being a vahva mies. Voi kantaa paketit olkapäällä. Se on varmaan tosi painava. Nussissa. No jaa. Kiitos. Nyt sovitellaan. Toivotaan, että ne on hyvät. Kyllä varmaan on. Siellä on teepaitaa, tähköpii, kuppari, you name it. Mut joo, me aletaan kuvaamaan nyt introa Artonille, joten te saatte nähdä vähän sitä matskua, mitä me kuvataan hänelle. Ja se tulee tähän niinku ihan 3, 2, et nyt. Eiku, 3, 2, et nyt. Saati Artonin intro kuvattu. Mikä niinku, haluutsä kertoa, että niinku mikä idea tässä on nyt takana? Että mun paita on märkä ja hikinen ja kylmä ja aina yhtä ihanottava heittää päälle. Kuvattiin vähän intro bodausjuttua mun YouTube-kanavalla, koska se mikä mulla nyt on, niin se on tyyli pari vuotta sitten kuvattu. Taisi olla PTV-kymmen Turun avajaiset. Siitä on oikeesti 2 vuotta, niin sit tuli vähän feedbackia, että se alkaa olla jo vähän nähty. Niin nyt kuvataan uutta. Täällä on ihan kesä, yhtäkkiä. Se sopii mulle. Mitä sä teet nyt seuraavaksi? Kuule, mä menen toimistolle. Mä menen toimistolle jatkaa vähän töitä. Mä editoin tämän päivän YouTube-videon valmiiksi ja me nähdään seuraavan kerran. Joo, visees Nestokonga. Visees. Mä menen viemään Oonaa ja meidän lainakoiria takas omistajalle. Lainakoiria. Me tehdään niin, että me spinnataan toimistolle, koska mä en taaskaan jaksa kuvaa, kun mä ajan sinne. Toimistolle päästy ja siis mä oon tyytyväinen tästä videosta. Tästä tuli hyvä video, tässä on niin kuin paljon ihmisiä, hyvää fiilistä, tehtiin koko ajan jotain ja mä oon tyytyväinen, toivottavasti tekin ootte tykännyt tästä videosta. Mä menen nyt kotiin katsomaan Suitsia, koska siis mä oon addicted, mä oon riippuvainen, mä oon siis addicted. Mä oon addicted siihen sarjaan. Se on vaan niin saatanan hyvä. Ja tosi mukavaa, että Seychellit hyväksy mun ehdot. Agreed on my terms. Me päästiin niinku yhteisymmärrykseen. Mä olin siis ehdottanut, että mä olisin lähtenyt marraskuussa. Mut ne kysyi, jos me voidaan tulla vasta ensi vuoden ekalla kvartaalilla. Niin mä aion nyt ehdottaa, että tammi tai helmikuu. Ja toivottavasti joku niistä sit sopii. Mut me saadaan majoittua tosi siisteissä villoissa. Ja mä oon tosi innoissani tästä. Mutta nyt, jos oot kattonut tähän asti tuhannet kiitokset, tykkää videosta, tilaa kanava ja nähdään taas huomenna.